Tomi osti tommosen porontalia ja nyt se köytetään tuohon mopoon kiinni. Meidän olisi varmaan piettävä jäähdytystauko. Joo, tuossa on ilmeisesti joku infopiste. Joo, se pakko pitää, koska me ollaan nyt ajettu niin pitkään putkeen, että parempi pelaa vaan varman päälle. Joo. Vaikka niinku periaatteessa viimeinen etappi on enää, mutta olisi se nyt persistä ruveta kengittää. Niin. Vittu. Ei vittu, anna rättiä. Mistä vitus mä nyt rätin tai? Mitä sä kiukuttu? Mä en kiukkunut mitään, mä vaan sanoin sulle, että ois pitänyt ostaa makkaraa lyödä tuon putkeen kiinni, vittu ne ois kypsiä. Joo, siis vittu folioa vaan. Niin. Mä mietin yhdessä vaiheessa, että olisiko on ollut mahdollista rakentaa semmonen pönttö kiinni tuohon, että se on lämmittää sitä vettä, että se olisi rakentanut vettä. Joo. Jos keittiössä on kuumaa vettä, sitten tien päällä olisi pystynyt tiiä, että sä juomaan jotain teetä tai pikakahvia tai kaakaa tai ihan mitä vaan. Hei, mä oon siellä tuolla lämmin. Joo. Tää on vähän jotain syy.
päästiin vähän. Meillä on täällä yö seuraa, niin meillä on täällä yö ajellut Rovaniemellä. Joo! Ollaan menossa napapiirin sellille. Hui! Sinä on pakolainen! Mistä maasta sinä olet tullut? Vittu käytä niillä poron taljoilla. Tähän tää retki päättyy. Kauko kiitokuskoja nää mopot nyt sitten Helsinkiin ja ne jää tuonne. Ja niin, me lähdetään jalkaisin patikoimaan nyt kohti junarataa. Ja tuota... Vittu, sulla on varmaan hauska kantaa noita sun pakolaissäkkejä. Kiksi on kiva tuo.